Tomi Mikkonen ja mä oon tosiaan Privonella töissä. Ja Privon on tällä hetkellä käytännössä Euroopan ainut ihan puhtaasti tietosuojan toteuttamiseen erikoistunut yritys. Eli mitä se tarkoittaa, niin me käytännössä toimitaan lakimiesten ja kehittäjien tai lakimiesten ja datan käyttäjien välissä. Ja yritetään kääntää sitä lakitekstiä sellaisiksi vaatimuksiksi, mitä kehittäjät tai datan käyttäjät pystyy sulattamaan. Että sehän on ihan tiedetty totuus, että lakimiehet ja insinöörit puhuu huonosti keskenään, ja me ollaan tavallaan mediaattorikerros siinä välissä, joka kertoo sitten niille insinööreille, että mitä se laki oikeastaan edellyttää. Ja olen tänään puhumassa aiheesta, että miten EU:n tietosuoja-asetusta voidaan toteuttaa riskienhallinnan menetelmin. Ja tässä esityksessä se kulkee lyhyesti vain nimellä GDPR Risk Management. Ja voisin aloittaa itse asiassa tämän esityksen sillä, että monet on varmaan huomannut sen, että EU:n yleinen tietosuoja-asetushan on nytten vihdoinkin sisällöllisesti hyväksytty, ja nyt alkaa se kuuluisa 2 vuoden siirtymäkausi, että yrityksen pitäisi alkaa toteuttaa, että mitä kaikkea tämä tietosuoja-asetus sisältää. Ja tällä hetkellä se, mitä on asiakaskeisestä nähty, niin yritysten ylivoimaisesti suurin tietosuojariski Suomessa on tällä hetkellä, että mitähän tämä nyt tarkoittaa meidän firmalle. Ja sen kysymyksen on nähnyt aika monta kertaa, että toimitusjohtaja on kuullut, että hei, tällainen asetus tulee, ja sitten se toimitusjohtaja kääntää päätään sinne johonkin suuntaan ja toteaa, että Anssi, että sä kun vastaat tästä asetuksesta meillä, niin mitäs tämä nyt merkkaa meille? Että onko kaikki kunnossa? Ja se, että kun Anssi vastaa, että joo, että on, niin siinä on itse asiassa aika iso riski muodostunut, että koska se asetushan on monta, niin kuin melkein 100-sivuinen nivaska, siellä on monta sataa artiklaa, mitkä pitää toteuttaa, ja sen analysoiminen, että mitä se oikeasti tarkoittaa yritykselle, on ihan kohtuullinen työ. Myöhemmin tässä esityksessä me tullaan käymään se läpi, että miten tämä asetus pystytään pureskelemaan palasiin, ja miten siitä saadaan tunnistettua isoimmat puutteet, ja miten niille puutteille voidaan alkaa tekemään jotain. Mutta ennen sitä mä voisin käyttää pari kalvoa ja puhua pikkasen, että mitä tietosuojariskit yleensä on, miltä ne näyttää. Tietosuojahan on silleen jännä homma, että yksityisyyden suoja ja tietosuoja, ne on aika vanhoja juttuja. Ne on ollut olemassa jo kymmeniä tai itse asiassa jopa satoja vuosia. Mutta nyt viimeisten vuosien aikana, kun digitalisaatio on rynnynyt ihan hirveätä kyytiä eteenpäin, niin tavallaan sellaisia parhaita käytäntöjä ja valmiita vastauksia ja ennakkotapauksia ei oikeastaan ole aina, että mitä tietosuoja tarkoittaa digitaalisessa maailmassa. Sen käytännön seuraus on se, että kaikki varmaan tietää tämän harmaan vyöhykekäsitteen, että monissa asioissa on, että sä voit tehdä asiat täysin laillisesti tai laittomasti, ja niiden väliin jää aina sellainen harmaa vyöhyke, jossa ei ihan tarkkaan tiedetä, että onko sitä asia nyt tehnyt täysin oikein vai ei, tai niin kuin ennakkotapaukset on vähän ristiriidassa, että yhden ennakkotapauksen mukaan jonkun asian voi tehdä, mutta sitten löytyy jostain toinen ennakkotapaus, joka sanoo, että no, tämä on kyllä nyt tehty väärin. Ja tällä hetkellä melkein kaikki tietosuojapäätökset, kun puhutaan digitaalisista palveluista, niin ne päätökset liittyy tähän harmaaseen vyöhykkeeseen, koska ei ole sääntöjä läheskään kaikkiin tapauksiin, että miten se pitäisi tehdä varmasti oikein tai parhaan käytännön mukaan. Yritykset joutuu tekemään siitä tilanteesta oman tulkinnan, ja siihen tulkintaan liittyy jonkinlainen mahdollisuus ja jonkinlainen riski aika usein. Ja siitä tietosuojariskien hallinnassa on aika usein kysymys, että halutaan tehdä jotain, josta voidaan hyötyä, mutta siihen liittyy jonkinlainen riski, ja sitten pitää tehdä liiketoimintapäätös, tehdäänkö asia vai ei. Tästä harmaasta alueesta hirveän helppo esimerkki on vaikkapa uutiskirjeet. Eli jokainen on varmaan teistä ostanut verkkokaupasta jotain, ja tyypillisesti, kun olet sen ostoksen tehnyt, niin syötät sinne sun nimeä ja sähköpostiosoitteet, jotta saat tilausvahvistuksen, ja sä voit yleensä tilata siinä yhteydessä uutiskirjeen. Tämä uutiskirjeen tilaaminen tehdään silloin aivan täysin oikein, että kun sun pitää aktiivisesti itse laittaa sinne sellainen täppä, että kyllä, haluan saada tästä firmasta uutiskirjeen. Ja se on niin kuin tavallaan se esimerkki, että miten asia tehdään täysin laillisesti oikein. Suurin osa firmoista kumminkin toteuttaa tämän uutiskirjeen tuolla harmaan vyöhykkeen tavalla, eli kun sä syötät sun kaikki tiedot sinne, niin tämä uutiskirjeen tilaaminen on merkattu ennakkoon sun puolesta, että kyllä, haluan tilata uutiskirjeen.
Lainsäädännön mukaanhan näin ei saisi tehdä, mutta firmathan tekee näin ihan puhtaasti siitä syystä, koska ainoastaan jos 100 asiakasta ostaa sieltä verkkokaupasta, niin 80 jättää sen ruksin sinne. Eli sä voit lähettää sen sun uutiskirjeen 80 asiakkaalle. Jos sen toteuttaisi ihan täysin lain mukaan, niin tilastojen mukaan keskimäärin vain 5-10% asiakkaista tilaisi sen uutiskirjeen. Eli tässä päästään vertailemaan sitä, että ok, oikaistaan vähän sääntöjä, jätetään se tikki sinne laatikkoon, me saadaan 80 uutiskirjeen tilaajaa, jos me ei laiteta, me saadaan ehkä vain 5. Jokaisella uutiskirjekampanjalla on jonkinlainen arvo, mitä enemmän siellä on tilaajia, niin sitä enemmän se kampanja tuottaa. Ja miksi firmat sitten tekee näin? No, lähinnä sen takia, että jos tällaisen opt-out-tyylisen uutiskirjasuostumuksen toteuttaa, niin siitä ei käytännössä saa hirveästi minkäänlaisia sanktioita tällä hetkellä. Eli siitä voi saada huomautuksen tai jotain muuta, mutta eipä siitä kuluttajat ihan hirveästi valita. Ja se on esimerkki niin kuin tietosuojariskistä ja sen hallinnasta. Ja niin kuin sanoin, niin käytännössä suurin osa tietosuoja-asioista ratkotaan tuolla harmaalla alueella tällä hetkellä. Mitähän tietosuoja-asetus sitten sanoo tietosuojariskien hallinnasta? Siellä on muutama ihan hauska kohta, jotka on hyvinkin yksilitteisiä tai epäselviä, kumminpäin se nyt haluaa nähdä riskien hallinnasta. Iso muutos, minkä tietosuoja-asetus tuo tullessaan, on se, että jatkossa tiedon käsittelijöiden tulee itse arvioida omaa toimintaansa, siihen liittyviä riskejä ja sen toiminnan suojaamiseen liittyviä periaatteita. Ja niiden tulisi noudattaa riskipohjaista lähestymistapaa. Ja käytännössä se, mitä tämä tarkoittaa, niin on se, että jos sä keräät useilta 10 miljoonilta ihmistä hyvin sensitiivistä tietoa, niin sun pitää asettaa huomattavasti korkeammat tekniset ja organisatoriset kontrollit sen tiedon suojaamiseen, kuin siinä tapauksessa, että sä keräät vaikka 1000 ihmiseltä sähköpostiosoitetta, niin silloin sun ei tarvitse läheskään niin perusteellisia suojauksia ja toimenpiteitä toteuttaa. Mutta lähtökohtaisesti tämä tarkoittaa sitä, että sen tiedon käsittelijän pitää itse pystyä määrittelemään, miten sitä tietoa suojataan ja tarvittaessa osoittamaan se. Ja tämähän on aika iso muutos vanhaan, että aikaisemminhan tietosuojaviranomainen oli vastuussa siitä, että lainsäädäntöä noudatetaan, niin tässähän sitä koko asetelmaa ollaan kääntämässä ihan toisinpäin, että tiedon käsittelijät itse arvioi, miten kerätylle tiedolle tehdään ja miten sitä suojataan ja että se riski on hallittavaa. Tätä yleistä riskipohjaista lähestymistapaa korostetaan sitten vielä tietosuoja-arvioinneilla. Eli asetuksessa on tällä erillinen kohta, jossa puhutaan data protection impact assessmenteistä. Ja tämä on tavallaan sen riskienhallinnan yksi osa. Eli se, mitä tämä käytännössä tarkoittaa, niin jos on olemassa jotain esimerkiksi isoja asiakastietokantoja, niin jokaiselle tällaiselle asiakastietokannalle tulisi tehdä oma tietokantakohtainen riskiarviointi. Asetus ei ole ihan hirveän yksiselitteinen siitä, että niin kuin millaisille kohteille nämä tulee tehdä, mutta käytännössä se, että jos tällaiset niin kuin arvioinnit tekee kaikille oleellisimmille tietokannoille, niin se on ainakin Amerikan suunnalla ollut se niin kuin parhaan käytännön tulkinta. Mutta tämä vaan korostaa edelleen sitä niin kuin tietosuojaa ja riskien hallinnan suhdetta, että lainsäädäntökin tuo niin kuin työkalujen käytön siihen osaksi riskien hallintaa. Kolmas homma, mitä tietosuoja-asetus vaatii, niin on tämä osoitusvelvollisuus. Eli kun näitä erilaisia riskiarvioita tehdään ja sit määritetään erilaisia toimenpiteitä sen riskin mukaan, niin tiedon käsittelyllä on myös niin kutsuttu osoitusvelvollisuus, mikä tarkoittaa sitä, että pitää pystyä osoittamaan se, että kun tehdään tällaista riskipohjaista suunnittelua, niin miten se on tehty. Pitää pystyä tekemään toimenpiteitä ennakoivasti, ja sitten pitää pystyä oikeasti näyttämään, että miten tämä niin kun riskien arviointi ja toimenpiteiden toteutus, miten se on oikeasti tehty. Et se ei kelpaa, että joo, kyllä me ollaan riskejä arvioitu, ja kyllä
Anssi on jotain tälle asialle tehnyt, niin tämä ei ole se lähestymistapa, mikä on hyväksyttävää, vaan se pitää pystyä osoittamaan erilaisilla tavoilla, että miten se riskienhallinta on toteutettu ja mitä siitä on seurannut. Me käydään tässä muutamia esimerkkejä läpi, että miten sen osoitusvelvollisen pystyy toteuttamaan. Mutta tässä oli alkuun ihan muutamalla kalvolla pari esimerkkiä siitä, että mitä tietosuojariskien hallinta käytännössä, tai mitä on tietosuojariskit, ja minkä takia tietosuojariskejä pitäisi alkaa nyt jatkossa entistä pontevammin arvioimaan. Jos me sitten palataan tähän ensimmäiseen varsinaiseen kalvoon, että joo, että tietosuoja-asetus tulee, ja mitäs pitäisi tehdä. Ja aletaan pikkasen pilkkoa sitä ongelmaa palasiin, että mitä yrityksen oikeasti pitäisi tehdä, kun se alkaa valmistautumaan tietosuoja-asetukseen. Ja me ollaan oltu nyt aika monessa isomman organisaation tietosuoja-asetusprojektissa tai programmissa mukana, ja keskimäärin kaikki nämä isot yritykset on alkanut ratkoa tätä ongelmaa niin, että perustetaan toimikunta pohtimaan asiaa, ja siellä kaivetaan sitten ylimmästä johdosta joku tyyppi, joka sitä vastaa, ja sen jälkeen kaikista liiketoiminta-alueista kaivetaan kavereita, jotka vastaa sitä liiketoiminta-alueista, jotka sitten kaivaa sieltä organisaatiosta lisää tyyppejä. Ja sitten tämä toimikunta rupeaa vääntämään isoa kampea, ja tyypillisesti 6-7 kuukauden jälkeen saadaan tällainen jonkinlainen niin kuin suunnitelma siitä, että no, näin meidän firma sitten alkaa tätä tietosuoja-asetusta toteuttamaan. Ja tällaisessa lähestymistavassa ei ole yhtään mitään vikaa, paitsi että ihan jokaisella suomalaisella firmalla ei ole mahdollisuutta perustaa tällaista toimikuntaa, jossa on 25 ihmistä mukana, ja ottaa siihen ulkopuolista konsulttia projektipäälliköksi, joka pyörittää tätä palettia. Ja sitten useissa firmoissa tämän asian suhteen alkaa olla aika kiire, että kaikki, mitkä tekee tällä hetkellä jotain uutta digitaalista liiketoimintaa, niin sellaisella firmoilla on huomattava kiire tällä hetkellä saada niitä tietosuoja-asetuksen vaatimuksia sisään, koska jos tässä kuussa tehdään arkkitehtuuri ja ensi kuussa saadaan hirveän määrä uusia lainsäädännön vaatimuksia ja todetaan, että oho, että eihän meidän arkkitehtuuri täytäkään näitä vaatimuksia, niin se on vähän hankala tilanne. Mutta se, mikä on hyvä ollut näissä kaikissa hankkeissa, mitä olen nähnyt, niin se suunnitelma on joka tapauksessa aina keskittynyt siihen, että hei, meidän pitää tehdä tällainen prosessi tietosuojariskien hallintaa. Se on ollut käytännössä joka ainoan tällaisen toimikunta esimerkin lopputulos, että joo, että nyt pitää määrittää, että mitäs näitä tietosuojariskejä nyt sitten oikeasti tehdään. Ja tässä vaiheessa me ollaan sitten aina sanottu, että no joo, että tämähän oli se ensimmäinen asia, mitä me suositeltiin teille jo ihan alussa, että ennen kuin tällaista toimikuntaa aletaan pyörittää ja tuota suunnitelmaa aletaan tekemään, niin tehkää jonkinlainen nykytila-analyysi siitä, että miten teidän yksiköt tällä hetkellä toimii. Ja me ollaan käytetty tästä aina termiä PIA, eli Privacy Impact Assessment, mikä tarkoittaa tietosuojan vaikutusarviointia. Ja se, miten käytännössä joka tapauksessa niin kun on lähdetty tällaisella toimikunnalla liikenteeseen, tai on asiakas alkanut tekemään suoraan näitä nykytila-analyysejä, niin se on yleensä tarkoittu aina sitä, että jokaiselle liiketoimintayksikön niin kuin oleelliselle tietokannalle tehdään tietosuojan vaikutusarviointi. Eli esimerkiksi markkinoinnissa on justiinsa näitä kaikenlaisia uutiskirjelistoja, myynnissä on CRM, HR:ssä on jonkinlainen SAP tai joku muu HR-kanta, tuotekehityksessäkin on yleensä jonkinlaisia tietokantoja, joissa on henkilötietoa. Niin meidän suositus on aina ollut, että arvioi jokaisen näistä tietokannoista yksi kerrallaan. Siitä saa sen nykytilan aika hyvin näkyviin, että minkälaisia puutteita siellä on ja minkälaisia toimenpiteitä siellä on. Ja alkaa näiden niin kuin löydösten perusteella rakentamaan vasta sitä omaa tietosuojaohjelmaa. Mutta mikä tämä PIA sitten oikeastaan on? PIAhan on käytännössä yksi harvoja tietosuojan parhaita käytäntöjä. Eli Euroopassahan tuo lainsäädäntö puhuu Data Protection Impact Assessmentista. Jenkkipäässä puhutaan Data Protectionin sijaan PIAsta, ja tavallaan PIA on sitä kautta muodostunut aika vakio termiksi. Eli
jopa Suomessa Reijo Aarnio kysyy kumminkin, että no, että onko teillä rekisteriselostetta ja oletteko tehnyt PIAa, kun meitä kyselee Reijolta apua johonkin asiaan. Että nämä on käytännössä, tämä on käytännössä hyvä esimerkki siitä, että PIA on, on se niin kuin, tavallaan best practice-termi. Ja tietosuoja-arviohan on työkalu, jolla mitataan käytännössä kolmea asiaa. Eli se mittaa vaatimusten mukaisuutta, sillä tunnistetaan tietosuojariskejä ja sitä käytetään myös sen osoitusvelvollisuuden todistamiseen. Teistä varmaan kaikki on tehnyt jonkinlaisia assessmentteja tai auditointeja, niin lähtökohtaisesti ihan PIA on hyvin samanlainen kuin mikä tahansa muu assessmentti tai auditointi, että siinä on jonkinlainen kriteeristö ja se tuottaa jonkinlaisen raportin. Eli tämä on se tosi korkean tason näkymä, että jotain kriteeristöä vastaan tehdään arviointi ja siitä saadaan loppuraportti. Mutta PIAssa tapahtuu itse asiassa myös aika monta muuta juttua siinä sisällä. Ja me käydään seuraavilla kalvoilla sitä läpi vähän, että miten, mitä PIAan kuuluu ja miten se on tämän Graniten alustan avulla tuotteistettu. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä ajattelin, että voisin käydä PIAsta vielä tämän prosessinäkökulman läpi, että mitäs tällaisessa tietosuoja-arvioinnissa nyt oikeasti käytännössä tapahtuu. Tuossa edellisellä kalvolla mä sanoin, että tällainen PIA kannattaisi tehdä jokaiselle tällaiselle päärekisterille, mitä firmassa on. Eli joka firmassa nyt on varmaan jonkinlainen asiakas CRM, ja siellä on varmaan jonkinlainen työntekijärekisteri ainakin. Ja sitten, jos tuotetaan vaikka kuluttajapalvelua, niin siellä on sit varmaan voi olla jonkinlainen niin kuin account ja siihen liittyvä tietokanta kanssa taustalla. Ja kun tällaista PIAa ruvetaan tekemään, niin se ensimmäinen homma on määrittää sieltä joku looginen kokonaisuus, mille se assessmentti tehdään. Sitä ei kannata tehdä koko firmalle, koska jos se tehdään yksi PIA koko firmalle, niin silloin saadaan hirveän korkean tason löydöksiä, jotka ei ole välttämättä toteutuskelpoisia. Että siellä nyt on jotain yleisiä havaintoja, mutta kun se tehdään jollekin hyvin määritellylle kohteelle, niin silloin sieltä saadaan käytännössä sen tason löydöksiä, jotka voidaan antaa suoraan kehittäjille tai sen datan käyttäjille, että nyt näille asioille pitää tehdä jotain. Toinen osa PIAa on valita siihen joku sopiva kriteeristö. Tietosuojahan on aika kontekstuaalista, ja jos miettii vaikka työntekijärekisteriä ja jonkinlaista loppuasiakasrekisteriä, niin työntekijärekisterissähän mielenkiintoisia juttuja on esimerkiksi se, että miten esimerkiksi huumetesteistä informoidaan, kun tulee uusia työntekijöitä, tai miten kameravalvonta on toteutettu työpaikalla ja miten siitä kerrotaan työntekijöille, tai miten työterveys on pidetty erillään muusta työntekijätiedosta. Ja nämähän on kaikki sellaisia asioita, joilla ei ole taas mitään tekemistä kuluttajapalvelun kanssa. Joten sen takia tavallaan erilaisilla palveluilla tai kohteilla on hieman erilaisia kriteeristöjä. Esimerkiksi justiinsa työntekijäkriteeristö ja kuluttajapalvelukriteeristö. Mutta se kriteeristön valinta on toinen osa tuota suunnittelua. Ja kolmas osa suunnittelua on sitten löytää ne kaikki kaverit, jotka siitä tietosuojasta vastaa yrityksessä. Eli se ei ole pelkästään lakimies, kuka siellä on paikalla, koska lakimieshän tietää sen, että mitä laki sanoo ja miten asiat pitäisi tehdä. Siellä paikalla tulee olla myös muun muassa kehittäjiä, jotka tietää, miten ne vaatimukset on oikeasti toteutettu. Mä kerron joka kerta sen saman esimerkin, että keskimäärin joka toisessa PIA-workshopissa, missä mä oon ollut mukana, niin lakimies aina toteaa, että kuule, meillä on kyllä ihan hirveän hyvin määritetty tiedon elinkaarihallinta, ja sitten siihen päälle kehittäjä naureskelee, että hehehe, mutta sitä ei ole koskaan toteutettu, että meillä on kyllä vieläkin kaikki data vuodelta 86. Ja tämä on aika realiteetti monessa firmassa tällä hetkellä muutenkin. Okei, pitää olla lakimies, pitää olla kehittäjä. Mutta sitten sinne paikalle pitää saada tietenkin joko, joka tietää siitä tiedon suojauksesta, eli se joku tietoturvakaveri, ja myöskin sen tiedon käyttäjä, eli esimerkiksi jonkinlainen HR-päällikkö, jos on kyseessä työntekijätietokanta, tai sitten esimerkiksi markkinointipäällikkö, jos on kyseessä jonkinlainen CRM. Koska tietosuojaan kuuluu myös se, että miten sitä tietoa käytetään. Tieto yleensä lähtökohtaisesti kerätään johonkin tarkoitukseen, ja sitä ei saa käyttää sen jälkeen kuin siihen kyseiseen tarkoitukseen. Ja sekin on nähty monta kertaa, että esimerkiksi tietokannasta annetaan markkinoinnille dataa, jotta ne voisi lähettää uutiskirjeitä asiakkaille.
ja sitten markkinointiyksikkö vaan toteaa, että joo, no me kyllä vähän treidataan näitä tuon naapurifirman kanssa, kun me annetaan niille vähän meidän asiakastietoja, niin me saadaan sieltä hirveästi lämpöisiä liidejä takaisin, niin saadaan muuten tosi paljon niin kuin lisää asiakkaita meidän kantaa. Ja no, nämä selviää vaan sillä, että saadaan porukka puhumaan keskenään. Ja kun nämä henkilöt on tunnistettu, niin kuten sanoin, ne pitää saada puhumaan keskenään. Ja meidän suositus on ollut aina se, että kun päästään tähän tiedon keruuvaiheeseen, että ensimmäistä kertaa kun tehdään PIA, niin silloin ne kaverit pitää oikeasti saada samaan huoneeseen. Että ei lähetetä sähköposteja ja yritetä hakea vastauksia niihin kaikkiin kriteerien kohtiin, vaan saadaan porukkaa oikeasti puhumaan keskenään. Koska silloin saadaan just näitä äskeisiä esimerkkejä tunnistettua, että joo, että lakimiehen mukaan kaikki on kunnossa, mutta kehittäjät sanoo, että ei me mitään tietoa koskaan poisteta. Tai että tuotekehitys luulee, että kun he luovuttaa tietoa markkinoille, niin se käytetään oikeaan käyttötarkoitukseen, mutta sitten markkinointihan tekee siellä jotain ihan muuta. Niin se, että saadaan porukka samaan huoneeseen, niin silloin saadaan tunnistettua just näitä poikkeamia, jotka on käytännössä niitä suurimpia riskejä. Sitten kun tieto on saatu kerättyä, niin sitten siitä turskautetaan jonkinlainen raportti, eli lasketaan mittareita ja tulostetaan loppuraportti. Ja se on käytännössä, mitä PIA tarkoittaa. Eli sillä mitataan vaatimusten mukaisuutta, tunnistetaan riskejä ja sillä pystytään osoittamaan myös osoitusvelvollisuutta. Jos sitten miettii, että miltä tästä käytännössä näyttää. Silloin kun me tehtiin kanssa tätä PIA-hommaa alkuun hyvin pitkän aikaa ihan Wordillä ja Excelillä. Ja siinä vaiheessa, kun virkkaa jotain 40 raporttia ja sitä copypastea on tehty jo aika monta tuntia, niin todettiin, että tämä ei ole nyt ehkä se niin kuin, tapa, mikä skaalaa ihan maailman tappiin. Ja alettiin selvittelemään erilaisia ratkaisuja, että miten tätä pystyisi tuotteistamaan. Ja tosiaan muutaman onnekkaan yhteen sattuman kautta me sitten päädyttiin tekemään tätä Granitin kanssa. Ja tässä seuraavalla kalvalla mä käyn lyhyesti vaan läpi sen, että miltä se suurin piirtein näyttää se tuotteistus. Eli ihan ensimmäisenä, kun mitataan vaatimusten mukaisuutta. Sehän on hyvä huomata, että kun PIAlla mitataan kahta asiaa, sillä mitataan vaatimusten mukaisuutta ja sillä tunnistetaan niitä riskejä, niin tämä meidän toteutus on ehkä, siellä on hyvin samannäköisiä elementtejä kuin mitä muilla, mutta siinä on ihan muutamia hiuksen hienoja eroja. Ja jos lähtee liikkeelle tästä vaatimusten mukaisuuden mittaamisesta, niin sehän lähtee sillä liikkeelle, että tässä on näitä väittämiä. Me ollaan tuotteistettu tällä hetkellä 3 eri kriteeristöä, eli työntekijätietokannoille, loppukäyttäjätietokannoille ja ihan pilvipalvelun käyttöönottoon. Siinä on 3 ihan erilaista kriteeristöä. Kun asiakas luo uuden assessmentin, niin se valitsee siitä vain kriteeristöä ja työkalupopoloi nämä kriteerit sinne automaattisesti. Ja kun näitä kriteereitä ruvetaan arvioimaan, niin käytännössä tässä vaiheessa arvioidaan sitä, että kuinka hyvin se joku vaatimus on toteutettu. Siinä voi käyttää omaa skaalaa, tai me käytetään tätä ison standardin mukaista skaalaa, jossa 1 ja 2 tarkoittaa sitä, että no, että sille asialle on tehty jonkin verran, se ei ehkä ole ihan täydellinen, mutta sitä on kumminkin toteutettu sitä kriteeristöä. Ja 3 ja 4 tarkoittaa sitä, että no joo, että nyt se on kyllä tosi vaiheessa. Ja käytännössä ihan tällä mittauksella lasketaan sitten se vaatimusten mukaisuus, että jos olet tehnyt kaikki täydellisesti, niin napsuttelet kaikkeen 1 ja saat sitä kautta niin kuin hirveän hyvän näköisen vaatimusten mukaisuusmittarin. Se, miten tuossa äsken huomannut sanoa, että me ollaan siis tehty kaikki kriteeristöt silleen, että me ollaan mapattu ne siellä kriteeristössä olevat vaatimukset suoraan tietosuoja-asetukseen. Ja se on pyritty tekemään niin, että se kattaa sen koko tietosuoja-asetuksen niin kuin kaikki kohdat se kriteeristö sellaisenaan. Mutta tällä kun mitataan ekana sitä toteutustasoa, niin siitä saadaan laskettua ensimmäisenä vaatimusten mukaisuus. Ja tämähän on jo, jos toimitusjohtajalle pitää kertoa, että onko meillä kaikki hyvin, niin tällainen mittari, joka sanoo, että joo, että melkein kaikki vaatimukset on toteutettu, niin se on jo huomattavasti parempi kuin sanoo vaan, että älä huoli, että kyllä tämä homma on ihan kunnossa. No, se oli vaatimusten mukaisuuden mittausta. Miten sitten niitä riskejä saadaan sieltä kiinni? Ja se käytännössä toimii näin, että jos sitä väittämää ei ole toteutettu, eli sinne
täpätään tuo kolmonen tai nelonen, eli nyt on tehty tosi vähän tai ei tehty käytännössä yhtään mitään. Niin se, että jotain asiaa ei ole toteutettu, jotain lakisääteistä vaatimusta ei ole toteutettu, niin sehän muodostaa riskiä. Ja käytännössä tämä kolmonen ja nelonen triggeroi aina tämän tavallaan riskiformin, johon voidaan sitten tunnistaa, että mikä se ongelma on. Että tässä esimerkissä puhutaan sitten tiedon elinkaarehallinnasta, jolloin se riski on, että sitä tietoa päädytään säilyttämään liian pitkän aikaa, mikä ei ole sallittua. Sen jälkeen sille riskille voidaan määrittää todennäköisyys ja vaikutus. Eli käytännössä, jos se riski on jo toteutunut, niin silloin todennäköisyys on aika korkea, ja elinkaaren hallinnasta, jos on isoja järjestelmiä kyseessä, niin siitä on aika paljon ennakkotapauksia, että se vaikutuskin voi olla hyvin merkittävä sille yritykselle. Ja sitten siihen riskiin totta kai pystyy määrittämään, että kuka siitä vastaa ja miten sitä kontrolloidaan ja koska siihen asiaan pitäisi reagoida. Ja kun koko kriteeristö käydään läpi, sieltä tulee kumminkin sitten nippu niitä löydöksiä, niin siinähän vaiheessa tilanne alkaa olla jo aika hyvä, että jos se toimitusjohtaja kysyy, että no, mikäs meidän tilanne nyt on, ja pystyy näyttämään raportin, että joo, että meillä on tiettyjä alueita, missä sitä riskiä on vähän enemmän kuin muualla, ja tässä on merkittävimmät löydökset. Ja käytännössä se, mitä aina tapahtuu, on se, että kun toimitusjohtaja saa tällaisen raportin, niin sitten se kysyy seuraavan, että no, mitä näille tärkeimmille hommille tehdään, että ainakin nuo neljä ensimmäistä pitää korjata heti, että koska ne on korjattu ja kuka sen hoitaa. Ja tässä vaiheessa on tilanne jo ihan merkittävästi parempi kuin siinä, että onko meillä kaikki kunnossa, että on, joo, että älä huoli, älä teppo stressaa. Sitten jos menee vielä siihen osoitusvelvollisuuteen, niin se, että tällaisia pioja tehdään, niin sehän on jo ensimmäinen asia, mikä osoitusvelvollisuudessa on aika niin kuin tärkeää, että sä pystyt osoittamaan, että tällainen PIA on tehty, jos sulla on siitä loppuraportti, niin silloin ollaan jo saavutettu itse asiassa aika paljon. Se, että sulla on se loppuraportti, niin se loppuraportti toimii hyvänä tavallaan aineistona siitä, että hei, meillä on riskienhallintaa olemassa, me tehdään tietosuoja-arviointeja ja tässä on yhden kohteen loppuraportti. Jos sitten pitää olla tosi perusteellinen siinä, että mitä riskejä te olette tunnistanut ja miten niitä riskejä on kontrolloitu, niin tämä Graniten työkaluhan on siinä oikein näppärä, että jokainen muutos, mitä näihin riskifoorumeihin tehdään, niin se työkaluhan pitää sitä automaattista logia taustalla, että jos siellä merkataan vaikka, että riski on tunnistettu, niin siitä saadaan ensimmäinen logientry, sitten kun merkataan, että nyt sitä alettiin korjaamaan, niin siitä saadaan taas uusi muutos. Sitten kun se asia on toteutettu, niin kaikki tämä tilatietohan saadaan sinne taustalle automaattisesti. Ja jos joku vaikka, sanotaan, että joku tilintarkastusyhteisö alkaa tekemään teille auditointia, niin haluaa nähdä, että mitä teidän tietosuojariskejä nyt on arvioitu. Niin se on itse asiassa aika tosi tehokas työkalu, että te voitte ottaa sieltä jonkun riskin, sanoa, että tällainen riski on tunnistettu tietosuoja-arvioinnissa tänä ja tänä päivänä, ja sitten nappaatte sieltä sen login esille ja sanotte, että no näin sitä riskiä on käsitelty. Tässä on päivät, milloin sille on tehty, ja sitten kun voitte sanoa, että nyt se riski on suljettu, niin voi luvata sen, että ainakaan tähän kyseiseen riskiin ei tule enää yhtään lisäkysymyksiä, vaan auditori on kerrankin tyytyväinen, että oho, että onpas muuten hyvin tehty. Prosessinahan tämä tietosuoja-arviointi on sitten aika lailla jatkuva prosessi, eli kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin me aina suositellaan asiakkaalle, että tehkää tämä ensimmäinen pian workshopina, että saatte ne tyypit, jotka sitä vastaa, saatte ne puhumaan keskenään, tunnistatte niitä löydöksiä ja sen jälkeen voitte käydä seuraamaan, että miten se asia kehittyy. Ja pianhan on kuitenkin sellainen, että se tulisi toistaa määräajoin, mitään selkeitä määräaikoja ei ole missään asetettu, mutta tyypillisesti firmoilla on just tällainen vuosikellon lähestymistapa, että tämä PIA tehdään kerran vuoteen, että jos se on nyt tehty tammikuussa, niin ykköskvartterin aikana katsotaan, että mitä sinne vanhaan PIAan oli laitettu ja päivitetään sitä tietoa. Ja käytännössä tältä se meidän nykyinen PIA-toteutus tällä hetkellä näyttää. Meidän suurimpia asiakkaita tällä hetkellä tälle PIAlle, niin kuin se voi olla ehkä hieman yllättävää, mutta meidän suurimmat asiakkaat tulee tällä hetkellä ulkomailta, eli meidän julkisia referenssejä on Travelex ja Klarna tällä hetkellä.
Suomessa meillä on myös nippu asiakkaita, mutta suurin osa niistä on vielä sellaisia, jotka ei halunnut nimeä julkisuuteen. Teemme kovasti töitä sen eteen, että pystymme myös niistä kertoa jatkossa enemmän. Ja jos tästä tuotteistuksesta on, voisi sanoa pari sanaa, että miten Graniten kanssa tämä homma on mennyt. Että silloin kun me pari vuotta sitten alettiin tätä tavallaan tietosuoja-arviointia tuotteistamaan ja haluttiin päästä niistä Exceleistä ja Wordeistä eroon, niin erilaisia teknologiaratkaisuja oli kumminkin useampi tarjolla. Mutta siinä oli monen tapauksessa, nähän pääasiassa kaikki niin kuin tähän toimintaan liittyvät alustat tuli Jenkeistä, ja siinä oli heti ensimmäisenä, kun se NSA-kohu oli silloin kaikki kuumimmillaan, niin että me otetaan joku amerikkalainen pilvipalvelu meidän alustaksi, ja tietosuojassa käsitellään lähtökohtaisesti hyvin sensitiivistä tietoa, niin se oli yhtälönä itse asiassa aika hankala, ja se huomattiin ensimmäisessä asiakastapaamisessa myös, että lähestulkoon jokainen asiakas kysyi heti alkuun, että meneekö tämä data nyt jonnekin amerikkalaiseen pilveen vai missä tämä on. Ja se, että pystyi sanomaan, että ei, että se on ihan oikeasti niin kuin avointa lähdekoodia ja Euroopassa nakutettua koodia ja data on Suomessa, niin se oli ihan oikeasti iso merkittävä ero Euroopassa. Turvallisuus oli toinen puoli. Siitä tuli heti alkuun kanssa kauheasti kysymyksiä, ja Granit oli siinä aika ketterä, että siinä vaiheessa, kun tämä asia nostettiin pöydälle, niin siinä ei ihan kauhean kauan menty, että saatiin sitten kolmannen osapuolen auditointiraportit, ja voitiin antaa ne omille asiakkaille ja sanoa, että kyllä tätä on niin kuin ulkopuolisetkin käynyt katsomassa. Ja me ollaan varmaan oltu siinä Granitille kaikki hankalin partneri, että meillä on ollut ihan hillitön määrä niin kuin uusia ominaisuuspyyntöjä, joista me ollaan sitten tapeltu kaikkien muiden asiakkaiden kanssa, mutta se on käytännössä myös mennyt aika ketterästi, että se ei ole kumminkaan hirveän montaa kuukautta, että näitä uusia ominaisuuksia, tietenkin ominaisuudesta riippuen, on saatu toteutettua. Ja jos vertaisi tätä vaikka näihin muutamaan amerikkalaiseen tahoon, niin sitten jos lähettää sinne jonkun vaatimuspyynnön, niin se on keskimäärin 1-2 vuotta, että jostain isommalta amerikkalaiselta talolta saisi jotain kustomoitua tai ominaisuutta, mikä olisi siihen sun tarkoitukseen sopivaa. Ja kustannustehokkuus on ollut kanssa yksi, että kaikki amerikkalaiset lisenssit lähtee jostain 50 000 eurosta ylöspäin ja kustomit maksaa siihen hirveästi päälle, niin Granitin kanssa me ollaan päästy tuotteista, että tämä tietosuoja-arviointi kumminkin erittäin järkevä hintaiseksi. Ja hyvä esimerkki on siitä, että niin kun mehän myydään sitä tietosuoja-arviointia lisenssinä, mutta monessa tapauksessa ollaan huomattu, että asiakkaat pyytää vähän apua, että voisitteko tulla vähän jeesaamaan tämän työkalun käytössä, kun me ei oikein ole tietosuojan ammattilaisia. Ja me ollaan käyty fasilitoimassa näitä tietosuoja-arviointia meidän omalla työkalulla. Ja käytännössä me ollaan päätty siihen, että tällaisen tietosuoja-arvioinnin tekeminen vie päivän aikaa meiltä, ja sen päivän jälkeen asiakas saa sen loppuraportin, jossa on tavallaan se asiakkaan nykytila arvioitu. Meidän asiantuntijat on antanut siihen suosituksia, että mitä niille löydöksille pitäisi tehdä, ja se on tulostettu työkalusta ulos ja annettu asiakkaalle. Ja tällaisen niin kuin hankkeen tekeminen käytännössä maksaa aina sen saman 4 500, mihin me ollaan oltu niin kuin hyvin tyytyväiset, me ollaan saatu tehtyä siitä aika tiivis paketti. Hyvä. Sitten lyhyenä yhteenvetona. Eli riskien hallinta on tietosuojassa ihan ydinjuttu. Eli lainsäädäntö edellyttää jo nykyään sitä riskipohjaista lähestymistapaa, ja niin kuin se harmaa-aluekuva sitä osoitti, niin aika usein niitä riskipäätöksiä joutuu tekemään, koska ei ole mitään valmista ratkaisua tai valmista sapluunaa, mitä noudattaa, vaan pitää analysoida sitä tilannetta ja katsoa, että jos on näin suuri mahdollisuus ja näin suuri riski, niin mitähän kannattaisi tehdä ja tehdä siinä sitten liiketoimintapäätös. Ja kun mietitään sitä, että miten tällaista tietosuoja-asetusta tai tällaista möhkälettä lähdetään toteuttamaan, niin toivottavasti tämä esitys pystyy kuvaamaan sitä, että miten tällaista niin kuin hillittömän kokoista asetusta pystyy pilkkoa palasiin ja miten sitä pystyy alkaa ketterästi viemään eteenpäin, miten tästä tietosuoja-asetuksesta saataisiin tällainen actionable tai toteutuskelpoinen. Ja se, mikä suositus meillä on aina jokaiselle meidän asiakkaalla, niin jos ette tiedä, mitä teette, niin tehkää pian, tai jos tiedätte, mitä teette, niin sitten te keksitte kohta, että teidän pitää alkaa tekemään niitä pioja. Mutta tässä olisi lyhyesti se, mitä minulla oli kerrottavaa. Olisiko täällä tiukkoja kysymyksiä, joko Graniteen tai tietosuojaan liittyen?
Joo, Markus Lalla ja Sparta Consulting. Privacyhan ei ole yleensä ilman securityä, niin millä tasolle nämä security-kontrollit on viety tuossa PIA-työkalussa? Hyvä. Eli PIA-työkalussa meillä on, olisikohan tässä joku tällainen kategoriakuva, jossa näkyisi. Joo. Eli tässä PIA-työkalussa meillä on käytännössä 8 eri kategoriaa, jossa näitä kriteereitä on, ja data security on ainoastaan yksi siellä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että jos sulla on tuollainen niin kuin vajaa 100 kysymystä, niin tietoturvalle on sitten siitä 5-10, ja sä et pääse ihan hirveän paljon syvemmälle kuin access-kontrolliin ja käytön seurantaan siinä. Eli se ei mene muuta kuin korkean tason kontrolleihin tietoturvassa. Toinen kysymys, niin tämä 4500 euroa, niin kuinka paljon tämä hanke ottaa asiakkaan tekemänä aikaa, koska se totta kai pitää aina huomioida, että joo, se yhteiskustannus on. Eli käytännössä, kun asiakkaan kanssa tehdään tällainen pian workshop, niin se ottaa 2x3 tuntia. Eli meillä ei ollut ainuttakaan workshoppia, mikä ei olisi mennyt 6 tunnissa läpi. Se, minkä takia me sanotaan, että 2x3 tuntia, niin johtuu ihan siitä käytännön rajoitteesta, että jos sä pistät porukan 6 tunniksi istuu samaan eukkariin, niin sieltä tulee 6 tunnin jälkeen aika tuoretta porukkaa ulos. Ja sä et ihan välttämättä viimeisen 3 tunnin aikana saa siitä, niin kuin niitä löydöksiä hirveän hyvin irti. Niin se pilkotaan sen takia 2 palaseen, että päästään 2 kertaa uusilla silmillä aloittaa se homma. Nyt sitten Tomi, mikä olisi sun arvio? Tässä on yleisössä on globaaleja suuryrityksiä, PK-yrityksiä, valtiohallintoa, oppilaitoksia, julkishallintoa. Niin kuinka suurta osaa yleisöstä tämän tietosuojan pitäisi kiinnostaa tai kuinka monta prosenttia se yleisöstä koskee? Joo, no se on ihan hirveän helppo vastaus, koska se koskee kaikkia. Eli tietosuoja-asetus ei anna mitään erityisoikeuksia millekään, että oot sä yksityinen tai julkinen toimija, niin se ei juurikaan erottele sitä, että minkälainen toimija sä olet. Ja sitten jatkokysymys, niin mietin esimerkiksi kuntia tai muita, niin siellähän on esimerkiksi sosiaali- ja terveyshuoltoon liittyvää tietoa aika paljon, niin voisi kuvitella, että mitä suurimmassa määrin tämä olisi semmoinen kiinnostava aihe. Joo, eli kaikki niin kuin sosiaalihuolto ja sairaalat, niin kuin tietosuoja-asetus on lähtökohtaisesti edellyttää sitä riskipohjaista lähestymistapaa. Ja sosiaalihuollolla ja sairaalalla niillähän on hyvin sensitiivistä tietoa, mikä tavallaan korostaa sitä, että näiden kyseisten tahojen pitää toteuttaa ehkä hieman tiukempia kontrolleja sen tiedon käsittelyyn ja suojaukseen. Että se, että jos saadaan tietoa vaikka, no tässä edellisessä esimerkissä oli hyvin esimerkkejä vaikka näistä erilaisista mahdollisesti henkilökuntaan kohdistuvista pahoinpitelyistä sun muista vastaavista, niin sehän on lähtökohtaisesti hyvin sensitiivistä tietoa, että kuka on tehnyt ja mitä on tehnyt. Ja jotta siihen tietoon ei pääse kukaan luvaton käsiksi, niin sehän edellyttää hieman enemmän kuin jonkun, että kuka pääsee katsoa, että kuka on tilannut uutiskirjeen.